Mä tuun nyt nimenomaan edustamaan tätä kapeaa vaikuttamisen kuvaa, mutta ehkä vain siksi, että mä tällä hetkellä uskon siihen kaikista eniten. Ehkä ne voi olla jotain henkilökohtaisia syitä tai sitten ihan vaan katsomalla historiaa. Just niin kuin Marian puhui, että pitää tietää oma historia. Mä oon ihan samaa mieltä. Ja kun mä kuuntelen antirasistisia kouluttajia, niin toistetaan sitä, miten valkoiset ihmiset saa unohtaa, mistä kaikki kriisit johtuu, mitä ne vastuut on, mitä pitäisi kantaa. Mä ajattelin, että tässä alussa mä haluaisin hetkeksi hiljentyä ihan vaan ajattelemaan Palestiinaa. Viedä ajatukset sinne, kunnioittaa Palestiinan vapautta aina joelta merelle saakka ja kaikkia Israelin tappamia yli 15 000 siviiliä Gaasassa ja Länsirannalla. Kiitos. Israelin apartheidissa ja meneillään olevassa kansanmurhassa ei ole kyse mistään humanitaarisesta kriisistä saman tapaan kuin ilmastonmuutoksessa ei ole kyse kriisistä. Kaikkia näitä oireita ja kamppailuja yhdistää oikeastaan se, miten tämä systeemi, valkoisen ylivallan ja sorron systeemi, on suunniteltu alun alkaen toimimaan. Ja ne kaikki oireet ja kamppailut ilmentää rakenteellista ongelmaa. Mä oon Iiris, mä oon tosiaan aktivisti tai ehkä aktiivinen kansalainen pelkästään tai joku organisoija. Ja mä jotenkin ajattelen, että mä oon osa paljon itseäni suurempia voimia, lukemattomia ryhmächatteja ja mä tuun nimenomaan kansalaisliikkeiden verkostoista, joissa opetellaan toimimaan tätä systeemiä vastaan suoraan, joka tuhoaa joka päivä. Niihin kiteytyy siis niihin liikkeisiin ainakin kaksi sellaista voimakkainta asiaa, jotka mä tiedän. Ne on niin kuin joukkojen organisoituminen ja konflikti. Se on ehkä sellainen joku protestiliikkeen mielenmaisema, johon mä tällä hetkellä uskon kaikista eniten. Kaikki mun tieto, taito ja kokemukset nousee yhteisistä kokouksista, kampanjoista, aktioista, ajanvietosta niiden ihmisten kanssa. Se on niin kuin yhteisöjen tietoja ja dekoloniaalisten aktivistien ja vaikuttajien tietoa. Mut kutsuttiin tänne nimenomaan puhumaan Elokapinasta ja sen suorasta toiminnasta mä mielelläni puhun. Vaikkakin mä itse toimin nykyään paljon jotenkin sirpaloituneemmin ja erilaisten liikkeiden kesken, mä opettelen jatkuvasti toimimaan solidaarisuudessa ja verkottuen. Tässä on tapahtunut vaikka syksyllä tosi paljon, oli sinimustaa hallitusta vastustavat valtaukset yliopistoilla ja viimeisen kuukauden aikana just paljon järjestäytymistä Palestiinan puolesta. Mä oon myös mukana tässä Dead for Climate mainitussa liikkeessä, joka on suomeksi ilmastovelkaliike, antikoloniaalinen globaalin etelän maiden johtama ilmasto-oikeudenmukaisuutta ja rasismia vastustava liike. Joku voisi sanoa ja sanookin ehkä, että ahdistavan monta kamppailua ja mitä järkeä on jotenkin kuvitella voivansa olla niissä kaikissa, mutta se on niin kuin todellisuuden luonne. Niitä kamppailuja on, voi vaan ryhtyä just tekemään. Kiitos Anton, joka sanoit, että voi vaan ryhtyä duunaa. Ja mulle nämä kaikki kamppailut muodostaa jotain suurempaa yhteisöä ja vastarintaa, joka laajenee koko ajan ja jossa opitaan koko ajan toimimaan jotenkin paremmin solidaarisuudessa. Elokapina, eli osa kansainvälistä Extinction Rebellion-liikettä, on mun nähdäkseni myös Suomessa elvyttänyt ja rakentanut tosi hienolla tavalla uudelleen kansalaisyhteiskuntaa. Minä ja monet ollaan opittu tässä kulutuskeskeisessä, fasistisoituvassa ja yksilöihin keskittyvässä kulttuurissa todella paljon sellaisia perustaitoja, mitkä on, mä koen, että en tiedä, mihin ne on mennyt, miten kokoustaa, miten aiheuttaa häiriötä, miten poliisi ei oikeastaan olekaan ystävä, vaan tämän sortavan yhteiskuntarauhan ja pääoman puolustaja. Me ollaan opittu, miten toimia yhdessä kaaoksen keskellä ja pyrkiä ottamaan valtaa omiin käsiin, kollektiivisiin käsiin. Iso osa meneillään olevasta liikehdinnästä hyötyy tällä hetkellä just Elokapinan olemassaolosta ja noudattelee sen toimintatapoja. Vaikka näillä kaikilla kamppailuilla on just omat tarkat tavoitteensa, niin niitä yhdistää järjestäytyminen ja konflikti valkoisen ylivallan kanssa.
Ihmiset on jatkuvasti ihanan alttiita sille, että mihin kutsutaan käsiä, apua, kommentteja ja aktiivisuutta. Eilen oli Palestiinan kansainvälinen solidaarisuuspäivä ja myös Suomessa monissa yliopistoissa marssittiin ulos luennoilta. Taideyliopiston alumnina mä olin mukana myös organisoimassa tätä juttua taideyliopistolla ja näillä mielenosoituksilla vaadittiin yliopistoja katkaisemaan yhteistyö israelilaisten akatemioiden kanssa sekä vaatimaan julkisesti tulitaukoa. Se, mitä eilen tehtiin ja miten Helsingin yliopisto siihen sitten reagoi, eli poliisivoimin ja väkivallalla, paljasti tosi paljon samoja asioita, mitä Elokapinan mielenosoitukset, eli piilotettuja ristiriitoja, kauniiden sanojen takana olevia rakenteita, joihin ei haluta puuttua. Koska kaikki on nykyään huolissaan kriiseistä, puhutaan monikriisistä, puhutaan mielikuvituksen puutteesta, ratkaisujen kiireellisyydestä tai jostain puuttuvasta teknologiasta, tämä on musta tosi hämmentävää ja harhaan vievää, koska ne ratkaisut ja mielikuvitus ja tieto ja taito, ne on kaikki ollut olemassa vuosisatoja. Mikä puuttuu on joukkovoima. Mikä puuttuu on aika ja mahdollisuus, just jaksaminen. Mä ymmärrän, että ihmisillä on ihan sikana, että tämä ei ole niin kuin syyllistävää puhetta. Mä vaan luettelen, että mikä mua mietityttää. Aika ja mahdollisuus organisoitua, aika ja mahdollisuus opetella sitä, mitä organisoituminen on. Ruohonjuuritason liikkeissä ajatus muutoksesta perustuu nimenomaan kollektiivisille ja horisontaalisille toimintatavoille. Viha ja vaatimukset valtaa pitäviä kohtaan pyrkii suoran välimenon kautta niiden rakenteiden ytimiin, joiden on pakko muuttua. Ja kun alkaa toimia silleen kollektiivisesti ja yhdessä jotenkin todella suurella volyymilla, niin törmää todella moniin erilaisiin vuorovaikutussuhteisiin, tulee avanneeksi keskusteluja ja ehkä jopa määrittelemään, että miten niitä keskusteluja käydään, jotka on jo meneillä. Monen muun tavoin mä ajattelen, että kansalaistottelemattomuus on myös välttämätöntä, ainakin mun kaltaiselta monien etuoikeuksien niin kuin kautta elämää elävältä ihmiseltä. Laki ja hyvät tavat eivät tuo muutosta, se muutos ei tule ylempää, vaan pysäyttävät sitä, nämä laki ja hyvät tavat. Tämä nykyinen sortojärjestelmäkin hyödyttää vallanpitäjiä, rikkaita, globaalia pohjoista ja valkoisia ihmisiä. Koska muutostyössä on... Voi hitto. On kyse jaetusta voimasta, niin me opitaan koko ajan mobilisoimaan ja innostamaan toisiamme. Musta tuntuu, että yhteisen protestin ja toimijuuden ytimessä on kysymys siitä, että miten mä tuen muita ja miten mä voin vastaanottaa tukea muilta ihmisiltä mun toiminnalle. Mä just ihmettelen toisinaan, miten niin sanotuissa edistyksellisissäkin piireissä ollaan tosi passiivisia osallistumaan sorron vastaiseen työhön ja luopumaan yksilökeskeisestä tavasta elää omaa elämää. Mutta mä oon sitten oppinut, että valkoinen ylivalta passivoi ja nykyinen systeemi erottelee ihmiset individuaaleiksi. Joo. Palestiinalaisilta siis tämä riistetty oikeus elämään ja omaan maahansa sekä 75 vuotta kestänyt miehitys ovat elimellisesti osa sitä samaa koneistoa, joka tuhoaa meitä kaikkia. Se kuumentaa ilmastoa, se kolonisoi, se aiheuttaa kuudennetta massasukupuuttoa. Ja jos mä oon tullut tällaisen elämän ratkaisuun, että jos mä en kaikin tavoin kieltäydy tästä nykyisestä business as usualista, niin mä koen, että mä oon osa ongelmaa. Mä uskallan jotenkin sanoa näin vain, koska mä koen myötäileväni itseäni viisaamman Angela Yvonne Davisin aktivisti filosofi sanoja, että in a racist society it is not enough to be non-racist, we must be anti-racist. Ja mulle tämä anti tarkoittaa aktiivista protestia, reflektointia ja konfliktia. Se on protestiliikkeen, kuten Elokapinan, kuten valtaajien, kuten ehkä palestiinalaisten oikeustaistelijoiden mielenmaisema. Ja mä vaalin tällaista kaikkialla elämässä niiden ihmisten kanssa, joiden kanssa mä liikehdin. Kiitos.